IR. Dude, mun... Moi vege. Oh my god. Mulla on mun metsästyshattu päässä. Ihan järkyttävä krapula. Moi Mara. Mä lähdin salaa kävelylle. Ehkä mä löydän uuden nousun täältä. No mä vielä on mettässä. Mihin suuntaan mä lähden? Lähdekö mä oikealle vai vasemmalle? Vasemmalla on mettää, oikealla on asutus. Tai oikealla on... Ehkä mä menen vasemmalle. Mä menen mettään. Mä haluan mennä mettään. Sisämaan City Girl ekseni joku rannikolle. Oikeesti Hangossa on ihanaa olla. Majonin... Didn't see this juhannustreamkaan. Mä sanoin, että mä haluan livettää. Ja hei, mä sanoin, että mä livetään joka toinen päivä, niin mä yleensä on sanan mittainen mies. Moi Topi. Huhhuh. Pakko saada jotain aktivoivaa. Mä vähän kuumottaa silleen. Mikä tässä on? Hangover at Hanko. Hyi vittu. Safaripuisto. What the fuck? Voiks tänne mennä? Oh my god, tuolla on joku leikkipuisto. Ei, mutta tuolla varmaan lapsia, ei tonne varmaan kehtaa mennä. Mä menen sinne krappekävely. Siis mä uskon, mulla oli aamun vitun hyvä olo. Sitten, kun syötiin ensimmäisen kerran sitä kunnolla. Mulla puuttuu kynnet mun peukaloista. Niin tuli ihan vitun väsymys ja se väsymys ei oo vaan niinku lähtenyt. Ja nyt mä söin taas vähäsen. Mut se on siis ihan kauhea. Makasin sängyllä, mut ei se oikein auttanut. Mä oon Hangossa. Aamulla on ollut laskut vasta. Ja oikeesti musta tuntuu siltä. Moi Mangosti, moi Juusto. En muistaakseni koskaan käynyt Hangossa. Nyt se esittelykierrosta. Moi Keomi. Mä en siinä saa missään niinku... Ihan siistiä livettäis päästä sinne kävelykadulle siihen rannalle. Mut sinne on aika pitkä matka. Musta tuntuu, että mä en jaksa kävellä sinne. Ja sit jos mä oon kateis joku 2 tuntia, niin musta tuntuu, että jengi alkaa miettiä. Mä en niinku sanonut mitä, mutta mä sanoin Tommille, että ja sitten mä vaan lähdin ulos ovesta. Juotko tänään? Dude, mä oon juonut. Mä yritän löytää, kato mitä mulla on taskussa. Oho, siellä on vaan joku röökiä. Dude. Tässä on mun Survo Essentials. Kävelitkö tonne? Joo, niinku Hankoa kyllä Lahdesta. Dude, mä en ennen nähnyt tällaista. Sori, mä varmaan kuulostan ihan vitun out of breath. Dude! Mitä hittoa? Tiedättekö sen kiviryhmän, sen pikkukiviryhmän Facebookista? Mä ei tiennyt sitä. Sori, mulla on ihan vitun vaikea. Mua hapottaa. Ja mä kans pelottaa, että mitäs mulla on joku paskahätä ja sit mä oon täällä jossain pihalla. Kisumau. Tässä on joku tällainen sammakkokivi. Oot kyllä ihan pihalla. Mitä mä oon selittämässä?
En mä muista enää ihan vittu sana. Moi Lassu, moi Alba. Sun out of breath juttua, niin sä olit selittämään. Eikö sitä ennen? Niin mä tarviin jotain urheilullista nyt. Me mentiin ulos, mutta nyt kun me ollaan kökötetty tuolla kämpäs, niin musta tuntuu, että mä kuolen. Oh my god! Etana, mitä sä teet täällä? Oi ei, ihan kun sut ois laitettu tohon. Etana mä pelastan sut. Mä en tiedä laitetaanko Etana siihen. Mene sä siihen. Okei, Etana sä selvit siinä. Ihan kun joku ois laittanut sen tohon, koska sen limaletka alkoi niinku tuo... Ei kun on se kai tullut tuolta jostain syössä. Niin mun on pakko sanoa jotain niinku, tiedätkö, liikkumista mun arkeen. Se on kotilo. Okei. Mä näytän Etanankin. Se oli kuollut. En vittus mene muuta keinumaan, mun tulee pahailla. Musta tuntuu, että mä lähden takas sinne, mistä mä tulin. Oppiipahan täällä hiekkalaatikoleikit käynnissä. Mä ois liisi. Itekin aina kuumottaa sakutti paskahällä aina uusissa paikoissa. Mä vaan kuumottaa kun mun krapula. Mut joo, en vittu tiedä taas mitä. Nyt siis siellä hiekkalaatikolla leikit rauhassa. Kyllä se krapula helpottaa. En mä oksa, mä vaan hapottaa. Mutta kun liikunta sit laittaa ne hapot kulkemaan. Tee joku temppu. Mikä temppu mä voisin tehdä? Mä tein mun meikitkin. Mä en nyt uudelleen tehnyt, mutta kinda. Kraapulassa paskainen todennäköisyys on about 99%. Joo. Moi pelaaja. Mä kuumottaa, että jotkut, tiiätsä... No en mä tiedä, onks Hanko niin pieni paikka. Onko tänään kakkoskierros? Oon mä tänään jo pari juonut. Mut se nyt ei oikein auttanut. Yksi vielä. No on mulla taskussa yksi matkajuoma, mut... Eilenkin... Siis... me ollaan Tommin faijalla. Niin... tänne tuli Tommin pari kaveria. Jne. Niin ne oli lähtemässä baariin. Ja me ei lähdetty baariin. Tommin faija lähti Tommin kavereitten kanssa baariin. Ja mentiin nukkua joskus 12. Elä syö niitä hiuksia. Tuntuu hyvältä syö hiuksia. Ai vittu, että tuntuu niinku... Musta tuntuu, että lähtee liikkeelle. Onks mä mennyt tonne kivelle? Musta tuntuu, että mä haluaisin mennä istua kivelle. Sori, mä kolisen. Mä toisin, että muuten tää mun risti kolise. On kyllä kalaakin vibes tuolla Hangossa. Mikä vittu se Kalajoki juttu on? Miksi kaikki menee Kalajoelle? Miksi jengi menee Kalajoelle? Ja toiseksi, miksi jengi irrottaa niitten... Mitkä ne on? Kun sit mun juoma siehahtaa. Kiehsiä. Mä oon yrittänyt kanssa kuvaa vlogia. Mut se on taas vähän silleen ääs. Ei kukaan halua olla mun vlogista. Silleen, en mä nyt oo ihan kauheasti pyytänytkään, mutta mä en usko ihan kauheasti, että niinku Tommin esimerkiksi suku tai mitään sellaista, niin haluaa olla mun jossain vlogissa, YouTuber-vlogissa. Niin sit se vaan menee taas siihen, että mä kuvaan vaan itteeni. Koska täällä ei ole muut vlogattavaa kuin minä ja mitä minä teen. Kalajoen naiset. Ketkumaidei.
Niin. Se pitäisi vielä editoida. Se edellinenkin on editoris vielä. Kello on 20 vaille. Meillä siellä kun meillä Snap-storia nyt se ryyppylivää. Ei vittu mä. Alkaa hapottaa ihan perkeleesti. Niin, sori jos mä oon ällöttävä. Nyt sitä ryyppylivää. Niin eilen. Ei me sinänsä ryyppytä. Siis mä join varmaan enemmän, tiiätsä, meidän juhannusdinnerillä. Kuin niinku illalla. Liz sanoi, että Silver en oo. Mä kyllä on ihan kauhean luusriikillä, koska mun tiimit on ollut ihan vitun paskoi. Niinku what the hell. Voitko juosta? Miksi? Miksi minun pitää juosta? Oota, mä otan tän mun taskusta pois. Voitko juoda? Voitko kuvaa, kun juokset? Niin kuin sieltä mä laitan kameran alas ja sit mä juoksen, vai silleen, että mä juoksen kamera kädessä. Mua himottaa lähteä jollekin tällaiselle polulle. Katsoisiko joku polku? Niin kuin mihin tää vie? Saako sykkää mitenkään? Ei mulla oo sitä tässä. Enkä mä etsiä sitä. Itse asiassa olisi varmaan aika helppo lisätä, mutta itse asiassa miten se lisätään? En mä halua laittaa mun sykettä, kun mun pumppu hakkaa niin pahasti, että mä... Jos menen tähän... Oh my god, daily sub. Voinko mä laittaa tähän näitä koalle tätä? Enhän mä voi näitä... Oota, voinko mä pausee? Et sä näe mua. Dude, en mä voi laittaa kesken live noit alertteja näköjään. Mun pitäis lopettaa live. Oletko kuvaa kun juot? Oh my god. En kuulla sua, mutta miksi sä oot liveks? Oh my god, mun syke on 120, kun mä vittu kävelen. Ei helvettiin. Chat, me ollaan ai vittu, että tuntuu pumpussa. Olisiko pieni sprintti tähän? Musta mun housut tippuu, kun mulla on tää matkalaturi tässä housussa. Joku vaan miettii, että miksi täällä on joku vittu kodit on juoksenut sitten talon takana. Älä ainakaan juokse. Mulla on ihan vitusti paskaa mun käsi. Ai vittu. Tuntuu vittu hyvältä. Not. Kuinkaan korkealle mä saan mun sykkeen. Sydärilive 164. Oho. Oh my god. Okei. Oi vittu. Voisin kaatua kuuseen. Okei, nyt pitää ottaa pieni tauko. Mihin mä voisin istua? Koitte soittaa tätä kellokohtaa. Joo, täällä sieluleppä.